Luen tämän pääsiäisyön evankeliumin, Markuksen evankeliumin luvusta 16. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. Kun sapatti oli ohi, Magdala Maria, Jaakobin äiti Maria ja Salome ostivat tuoksuöljyä, mennäkseen voitelemaan Jeesukseen. Sapatin jälkeisenä päivänä Ani varhain, kohta auringon noustua, he lähtivät haudalle. Matkalla he puhuivat keskenään, kuka auttaisi meitä ja vierittäisi kiven hautakammion ovelta. Mutta tultuaan paikalle he huomasivat, että kivi oli vieritetty pois, se oli hyvin suuri kivi. Sisälle hautaan mentyään he näkivät oikealla puolella istumassa nuorukaisen, jolla oli yllään valkoiset vaatteet. He säikähtivät, mutta nuorukainen sanoi, Älkää pelästykö, te etsitte Jeesus Nasaretilaista, joka oli ristiinnaulittu. Hän on noussut kuolleista, ei hän ole täällä. Tuossa on paikka, johon hänet pantiin. Menkää nyt sanomaan hänen opetuslapsilleen, myös Pietarille. Hän menee teidän edelläni Galileaan. Siellä te näette hänet, niin kuin hän itse sanoi teille. Ulos tultuaan naiset pakenivat haudalta järkytyksestä vapisten. He eivät kertoneet kenellekään mitään, sillä he pelkäsivät. Tämä on pyhä evankeliumi, ylistys sinulle, Kristus. Ajattele nyt erityisesti yhtä asiaa, mitä merkitsee se, että Jeesus nousi kuolleista. Hän kuoli ja kuolema pitää ja haluaa pitää kuolleet. Eivät kuolleet yleensä palaa elämään. Tietysti kuolema olisi halunnut pitää myös Jeesuksen, mutta ei pitänyt. Mitä se merkitsee? Sitä, että Jeesus on kuolemaa suurempi, vahvempi. Kuolema olisi halunnut pitää hänetkin, mutta ei voinut. Jeesus on kuolemaa, kuolemaakin suurempi. Mitä kuolema on? Mitä siinä ja sen jälkeen tapahtuu? Jos Hän, joka nousi kuolleista, joka on siis kuolemaakin suurempi, vahvempi on kanssamme, ei ole hätää kuolemassakaan. Emme me tiedä kuolemasta läheskään kaikkea, emme paljoakaan. Mutta tämän tiedämme. Jos kuoleman voittaja on kanssani, turvanani, pitää minusta huolta, ei ole hätää. Raamattu kutsuu kuolemaa viholliseksi. Ja viholliseksi, joka kukistetaan viimeisenä. Siis Raamattu mukaan kuolema on pahin sinnikkäi vihollinen. Ja vihollinen on se, joka tahtoo tehdä pahaa. Kuolema tahtoo tehdä tämän kaikkein pahimman viedä kauaksi ja kokoon eroon Jumalasta. Viedä sinne, mitä kutsutaan kadotukseksi. Mutta se ei voi tehdä tätä jos hän, joka on sitä suurempi ja voimakkaampi, ei anna sen tehdä sitä. Jos hän on kanssamme ja turvamme. Raamattu sanoi, ettei kuolema eikä elämä, eikä mikään muukaan voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on tullut ilmi Jeesuksessa Kristuksessa meidän Herrassamme. Ei hätää, sillä, joka on kastettu Jeesuksen omaksi ja uskoo häneen, vihollinen ei saa tehdä pahaa eikä saa tehdä sitä kaikkein pahinta. Jeesus on kuolemaa suurempi ja hän on suurempi kaikkea muutakin. Hän on suurempi myös sitä pahaa, mitä sinun elämässäsi on. Ehkä hän sallii sitä, ja sinä kysyt, miksi ihmeessä? Miksi hän ei ota tätä pois? Siitä ei ole kuitenkaan kyse, ettei hän voisi sille pahalle mitään. Eikä kyse ole siitäkään, ettei hän välittäisi sinusta. Ja kerran hän lopettaa sen pahan, viimeistään sitten. Hänen luonaan taivaassa. Naiset menivät sinne haudalle ja hauta oli tyhjä. Siellä oli paikka, jossa ruumis oli ollut, mutta nyt siinä ei ollut enää Jeesuksen ruumista. Hän oli noussut kuolleista. Se oli näin todellista, näin konkreettista. Ruumiskin nousi haudasta. Samaa kertovat muutkin Uuden testamentin kuvaukset Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ei vain henki tai sielu elänyt jälleen, puhumattakaan siitä, että olisi ollut kyse siitä, että Jeesuksen opetukset jäivät elämään, tai kyse olisi ollut vain siitä. Nämä opetukset olisivat ikään kuin nousseet kuolleista, tai hienot muistot Jeesuksen puheista ja teoista. Todellista, konkreettista ruumiskin. Raamattu sanoo, että jotakin samaa, mitä tapahtui Jeesukselle pääsiäisenä, tapahtuu kerran myös meille ja kaikille kun tämä maailma päättyy, kun Jeesus palaa kunniassaan, kaikki elävät. Tapahtuu kaikkien ylösnousemus ja kaikilla on ruumiskin. Millainen se on, minkä ikäisen näköisiä olemme, emme tiedä. Mutta se on todellista, konkreettista. Näin konkreettista ruumiskin joka kokee, tuntee ja tekee. Todellista, konkreettista elämä Jumalan luona ja todellista, konkreettista elämä siellä, mitä me sadomme kadotukseksi, ja siksi se on niin paha paikka. Mutta onko se totta, että Jeesus nousi kuolleista? Sitä ei varmaan kiistä kukaan, että Jeesus surmattiin, tuomittiin kuolemaan. Eikä kiistä sitäkään, että hänellä oli vastustajia ja kiivaita vastustajia. Miksi hänet muuten olisi surmattu? Eikä sitäkään voi kiistää, että sanoma hänestä ja hänen ylösnousemuksestaan levisi nopeasti ja monet uskoivat siihen. Ja hänen vastustajansa yrittivät estää tämän. Mikä olisi ollut paras tapa pysäyttää sanoman leviäminen ja sen uskominen? Tietysti se, että tuodaan Jeesuksen ruumis nähtäväksi. Mutta sitä ei tehty. Miksi ei? Paras selitys on se, että ei voitu tehdä. Hauta oli tyhjä, ei ollut mitään tuoda nähtäväksi. Tai se on selvää, että Jeesus ristiin naulittiin. Valtava pettymys hänen opetuslapsilleen. Ja sitten nämä oppilaat muuttuivat. He julistivat rohkeasti Jeesuksen ylösnousemusta ja olivat valmiita kuolemaan ennemmin kuin olisivat kieltäneet sen. Mistä tällainen rohkeus? Siitäkö, että he keksivät tarinan, josta he itsekin tiesivät, että ei se ole totta? Ei tunnu uskottavalta. Kuka on valmis kuolemaan valheen takia? Ehkä joku on, mutta tuskin kovin moni. Paljon uskottavampi selitys tälle rohkeudelle on se, että he olivat todella nähneet, kohdanneet ylösnouseen Jeesuksen, syöneet, puhuneet hänen kanssaan, eivätkä he voineet, eivätkä halunneet kiistää sitä, minkä tiesivät todeksi. Onko totta? Siitä parhaiten vakuuttaa Jumalan sana, joka puhuu Jeesuksen ylösnousemuksesta ja kertoo, miten Valtava asia se on, miten hyvä asia, mitä se merkitsee meille. Siinä sanassaan Jumala on, toimii ja vakuuttaa. Usein Jumala toimii vähitellen ehkä hitaasti. Vähitellen ehkä hitaasti hän antaa uskoa ja vahvistaa sitä. Kyllä. Jeesus nousi kuolleista ja niin hän toi pelastuksen minullekin. Jumalan sana vakuuttaa, ja siksi usein sinne missä on Jumalan sana. Vielä yksi asia. Enkeli käski naisten mennä Jeesuksen opetuslasten luoja ja kertoa heille, että Jeesus menee heidän edellään Galileaan, ja siellä he saavat nähdä hänet ylösnousseen. Ja enkeli sanoi ja korosti, kertokaa tämä myös Pietarille. Pietari mainitaan tuossa kohdassa erikseen, muita ei mainita nimeltä, mutta Pietari. Muistamme hyvin, Pietari oli vannonut, että hän ei missään tapauksessa jätä Jeesusta puhumattakaan, että hän kieltäisi tuntevansa hänet. Ja juuri niin tapahtui. Ja sitten hänet mainitaan tuossa kohdassa erikseen ja nimeltä. Myös ja juuri hänelle piti kertoa Jeesuksen ylösnousemuksesta. Häntä ei saanut unohtaa. Ehkä jotakin samaa sinulla ja elämässäsi kuin Pietarilla. Myös ja juuri sinulle kuuluu uutinen Jeesuksen ylösnousemuksesta. Hän on noussut kuolleista, synnit on sovitettu kaikki. Tämä uutinen kuuluu myös ja juuri sinulle. Olemme kuulleet Jumalan suurista pelastusteoista hänen kansansa elämässä pääsiäiskynttilät palavat keskellämme merkkinä siitä voitosta, jonka Kristus sai pahuuden valloista. Kristuksen ylösnousemuksen valossa iloitsemme siitä, että hänen voittonsa on myös meidän voittomme. Rukoilemme. Herra meidän Jumalamme, viettäessämme tätä pyhää pääsiäisyötä, me muistamme sinun luomistyötäsi ja vielä ihmeellisempää pelastustekoasi. Sinä loit veden antamaan kasvun maalle ja virkistämään ja puhdistamaan meitä. Kansasi kulki veden läpi vapauteen Egyptin orjuudesta, ja vedellä sinä sammutit heidän janonsa autiomaassa. Poikasi Jeesus sai kasteen Jordanissa. Muistuttakoon tämä kaikki meitä omasta kasteestamme jossa sinä uudistit turmeltuneen luontomme. Yhdistäköön se meidät toisiimme veljiin ja sisariin, jotka on kasteessa liitetty Kristuksen ruumiiseen. Tätä me pyydämme Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Amen.